Minä olen Sorro! Mä ajattelin, että mä enää teen näitä paskoja Parksidein työkalutestejä, mutta sitten mä huomasin, että Lidlin uudet Parkside Performance perseet. Ja nämä pitäisi ilmeisesti olla semmosia halpoja paskoja työkaluja, joten eiköhän laiteta nämä perseeseen. Näitä ainakin markkinoidaan kovasti semmoisella iskulauseella, kun että sopii vähän vaativammillekin käyttäjille ja työskentele kun työskentele sitten vielä iso arska tuumaa päälle, että tai sitten ei. Eiköhän lähdetä ottamaan siitä selvää, että onko nämä Parksidein performance-koneet sahas, vai onko nämä ihan oikeastikin niinku seskaluja. Käydään vielä myöhemmin kaikkien näiden koneiden hinnat tarkemmin läpi, joka on kyllä käytännössä ilmanen. Ja tässä episodissa otetaan siis testiin tämä pääkesko hiomakone ja siihen tuommoinen kärkisarja. Sitten meillä löytyy täältä tämmönen akkuporasarja, kärkikone, metallipyöräsaha. Sitten löytyy rälläkkää ja puukkosahaa. Ja sen verran muuten vielä disclaimeria ennen kuin aloitetaan minkään valtakunnan testejä, että minä en ole todellakaan mikään virallinen tieteiden maisteri tai muutenkaan mikään pätevä testaaja, että minä olen tämmönen harrastelija. Ja hei, se pitää muuten sanoa vielä disclaimerina, että mitään näistä vehkeistä niin ei ole ostettu ihan omalla rahalla. Joo. Oi. Ja se mikä on erikoista on se, että paskalle haisee. Miten se voi olla mahdollista? Mutta joo, paskalle haisee. No niin, ja sitten lähtee. Puiston sivu vs puiston sivu, kummatkin on kakkosella ja ei muuta kuin se. Joo, eiköhän tuo selvä, että tässä kisassa kruunataan kuninkaaksi tämä punainen kone, eli Milwaukee.